Tällä videolla kerron lukusujuvuudesta, jolla on merkitystä sekä luetun ymmärtämisen että lukumotivaation kannalta. Pyrin keskittymään erityisesti lukusujuvuuden tukemisen periaatteisiin. Videon lopussa pohdin lyhyesti myös sujuvan kirjoittamisen merkitystä, mutta siitä tosin on olemassa vasta hyvin vähän tietoa. Sujuva lukeminen on tarkkaa, nopeaa ja ilmeikästä, eikä vaadi lukijalta erityisiä ponnisteluja. Suomen kieltä on aika helppo oppia lukemaan oikein, ja yleensä lapset oppivatkin tämän taidon jo ensimmäisen kouluvuoden aikana. Se, miten lukivaikeudet kaikkein tavallisimmin meidän kielessä näkyy, niin on sitten se lukemisen hitaus ja takeltelevuus. Lukemisen hitaus ei haittaa, jos lukija ymmärtää lukemansa eikä itse kärsi hitaudestaan. Mutta hidas lukutaito voi kuitenkin heikentää itsetuntoa ja syödä motivaatiota lukemiseen. Silloin harjoitusta tulee vähemmän eikä lukutaito pääse kehittymään. Mutta ehkä vielä tärkeämpi syy kiinnittää lukusujuvuuteen huomiota on se, että se on yhteydessä luetun ymmärtämiseen. Näiden motivaation ja luetun ymmärtämisen kautta lukusujuvuus vaikuttaa oikeastaan kaikkeen lukemalla oppimiseen. Lukusujuvuus kehittyy yksittäisten kirjainten nopeammasta tunnistamisesta kohti suurempien yksiköiden, esimerkiksi tavujen tai sanapäätteiden tai lyhyen sanojen lukemista. Aluksi se kehitys on nopeaa, mutta tasaantuu vähitellen, kun lähestytään aikuisuutta. Lukusujuvuuden kehittymiseen vaikuttavat kognitiiviset ja metakognitiiviset taidot sekä harjaantuminen. Kognitiivisista taidoista keskeisin lukusujuvuuden ennustaja on nopea nimeäminen, eli taito hakea sujuvasti mielestä tuttuja nimikkeitä. Myös sanavarasto ja opitut lukemisen strategiat vaikuttavat sujuvuuden kehittymiseen. Toisaalta taito vaatii kehittyäkseen riittävän määrän harjoittelua. Lukusujuvuuden ongelmien tunnistamiseen on olemassa melko kattavasti jo arviointivälineitä. Sujuvuuden kehittymistä on hyvä alkaa seurata heti siinä vaiheessa, kun sanat on opittu lukemaan oikein. Näin se tuki voidaan sitten aloittaa mahdollisimman varhain. Lukusujuvuuden kehitystä on tärkeää kuitenkin seurata pitkäkestoisesti, sillä osa lapsista jää jälkeen ikätovereistaan vasta sitten alaluokkien jälkeen, kun luettavien tekstien määrä ja vaatimustaso alkavat kasvaa. Lukusujuvuutta arvioidaan tavallisesti aikarajallisilla tehtävillä, joiden perusteella nähdään, että kuinka monta sanaa minuutissa luetaan oikein. Normitettujen arviointimenetelmien avulla lukemisen hitaus voidaan melko luotettavasti tunnistaa. Jos taito ei ole kehittynyt ikätason mukaisesti ja näyttää selvästi haittaavan luetun ymmärtämistä, oppijaminäkuvaa tai lukumotivaatiota, lisätuen antaminen on aiheellista. No, yleistä ei voidaan sanoa, että lukemaan opitaan lukemalla. Lukusujuvuuden tukemisessa voidaan erottaa kaksi peruslinjaa. Yleinen lukuharjoittelu ja sitten toistava harjoittelu. Tässä yleisessä lukuharjoittelussa luetaan monipuolisesti erilaisia tekstejä ja sen tavoitteena on harjoitella kielellisiä taitoja, kuten kasvattaa sanavarastoa ja opetella luetun ymmärtämisen strategioita sen lukemisen tueksi. Toistavassa harjoittelussa taas luetaan toistetusti tekstejä, sanoja tai sitten sananosia, esimerkiksi tavuja. Toistojen myötä materiaali tulee tutuksi ja lukeminen sujuvoituu. Usein myös luetun ymmärtäminen paranee. Toistava lukeminen on toistaiseksi tehokkain tapa tukea lukusujuvuutta. Luettavan materiaalin valinta on sujuvuuden tukemisessa erityisen tärkeää. Materiaali on hyvä valita lapsen lukutaidon tason eikä ikätason mukaan, jotta onnistumiset ja kehittyminen mahdollistuvat. Motivaation kannalta on tärkeää, että materiaali kiinnostaa lasta itseänsä. No, tutkimusten perusteella tiedetään, että sujuvuusharjoittelu on sitä tehokkaampaa, mitä tiiviimpää ja pitkäkestoisempaa se on.
Harjoitusjaksojen tulisi olla kohtuullisen lyhyitä. Niitä tulisi olla usein ja harjoittelun tulisi jatkua pitkään. On tärkeää, että oppija saa mallin sujuvasta lukemisesta taitavammalta lukijalta. Luetun ymmärtämisen pitäminen mukana sujuvuusharjoittelussa tuottaa parempia tuloksia kuin sujuvuusharjoittelu yksinään. Harjoittelun tehokkuutta lisäävät myös harjoittelun monipuolisuus, sopiva vaikeustaso sekä oppijan oma aktiivisuus harjoittelussa. Koska sujuvan lukutaidon saavuttaminen edellyttää runsaasti harjoittelua, harjoittelumotivaation herättely ja ylläpitäminen on ensiarvoisen tärkeää. Oppijan kanssa on tärkeää miettiä harjoittelun merkitystä ja tavoitteita. Myönteinen palaute ponnistelusta ja edistymisestä tukevat sisäisen motivaation syntymistä. Ulko-ohjattu harjoittelu ei kuitenkaan usein riitä korvaamaan sitä omaehtoista lukemisharrastusta lukusujuvuuden kehittämisessä. Ja sen vuoksi lukuinnon tukeminen onkin erityisen tärkeää. No, harjoittelun vaikuttavuutta on tärkeää seurata tukitoimien suunnittelun kannalta. Jos näyttää siltä, että harjoittelu ei tuota tulosta, niin sitä on syytä silloin muokata. Sujuvuuden kehittymisen seurantaa usein riittää, että se luettava materiaali on kerta kerralta samaan vaikeustasoon. Mutta sitten on kuitenkin hyvä muistaa, että jos seurannassa käytetään toistuvasti sitä samaa materiaalia, niin materiaalin tuttuus voi vaikuttaa siihen suoritukseen jopa enemmän kuin se itse harjoittelu. Kirjoittamista on lukivaikeuden piirteinä tutkittu huomattavasti vähemmän kuin lukemista. Suomen kielessä tutkimus on keskittynyt lähinnä oikean kirjoituksen kehittymiseen ja tutkimustietoa kirjoittamisen sujuvuuden kehityksestä, saati sitten sen tukemisesta, ei meidän kielessä oikeastaan toistaiseksi ole ollenkaan. Voidaan kuitenkin olettaa, että ihan samalla tavalla kuin lukemisessa, niin oikean kirjoituksen automatisoituminen luo pohjaa tuottavalle kirjoittamiselle ja vapauttaa resursseja kirjoittamisen luovaan prosessiin. Vastaavasti me voidaan olettaa, että kirjoittamisen sujuvuutta tuetaan periaatteessa samalla tavalla kuin lukemisenkin sujuvuutta. Eli toistojen ja harjoittelun myötä taito automatisoituu. Edellä kuvatun voisi tiivistää sanomalla, että lukemisen ja kirjoittamisen sujuvuus ovat keskeisiä taitoja, jotka luovat pohjaa korkeamman asteiselle prosessoinnille, eli ymmärtävälle lukemiselle ja tuottavalle kirjoittamiselle.